No kyllä tänne oli todella helppo tulla. Onneksi asiat järjestyi näin, että sai tänne tulla ja iloisin mielin tulin ja tosi helpottavaa oli se, että sai ton niin kuin homman ton jahkaamisen tuosta päätökseen ja sai sopimuksen aikaiseksi, niin kyllä tuntui tuonne koppiin oli tosi helppo ja todella hieno mennä, että tuli vähän siinä ehkä muistojakin samalla käytyä läpi ja toisaalta taas sitten näkee sekä pelaajista että muusta organisaatiosta sen, että täällä on tehty aika rajusti hommia ja menty aika paljon eteenpäin monella saralla, että etäältä seuranneena niin helppo on todeta, että on mestaruuksia nosteltu eri sarjoissa, mutta se ei kerro ihan koko totuutta, että katsoo noita meidän pelureita tuossa, nuoria nälkäisiä lahjakkaita pelureita, niin siitä jo tajuaa sen, mitä hyvää duunia täällä on tehty ja kuinka täällä on menty eteenpäin. Että touhu on ammattimaista kaikilla sektoreilla, nimenomaan huoltosektorista lähtien, niin kyllä on helppo ja hieno tulla tämmöiseen tiimiin. No nyt kun sanot, että seuraa on mennyt eteenpäin, se huomaa kaikesta. Mikko Mäenpääkin on varmaan aika paljon mennyt eteenpäin jääkiekon pelaamisessa siitä, kun edellisen kerran pelasi JYPissä. Joo, varmasti jääkiekkoilijana mennyt eteenpäin ja toivottavasti sitten ehkä vähän tuolla siviilipuolellakin mennyt, kasvanut vähän isommaksi pojaksi, että paljon on tapahtunut ja paljon on vettä virrannut Murmejoessa sen jälkeen, että elämä opettaa ja Siperia opettaa, että paljon on nähty ja kierretty ja on paljon tarttunut hihaan kokemuksia ja erilaisia tilanteita, että tuolla itänaapurissa helposti tapahtuu asioita, mitä ei kuvittelisi olevan edes mahdollista, niin niistä saa aina perspektiiviä ja sitä mukavampi on palata kotiin ja olla Härmässä, missä homma toimii ja elämä on aika helppoa. Niin onko nyt silleen, jos vertaat siihen 10 vuoden takaa se Mäenpäähän, joka täällä pelasi viimeksi, niin osaa arvostaa joitakin asioita ihan eri tavalla? Kysymys on nimenomaan siitä, että kyllä mä olen ihan ääneenkin tuossa hihkunut kopissa monenakin päivänä, että äijät hei, että meillä on aika hienot hommat ja on aika hienoa hei lähteä töihin ja pelailee vähän hyvien ukkojen kanssa hokia työkseen, että vahvasti on tuntunut siltä ja on sitten sanonut sen ääneenkin ja se on ihan oikeasti fakta, että kyllä niinku tavallaan ehkä jos sen olisi parikymppisenä tajunnut, niin olisi varmaan saanut muutaman oikein ammattilaisvuoden lisää uraansa sinne alkupäähän, mutta turha katua ja turha katsoa taaksepäin, virheestä pitää oppia, mutta aikansa kutakin sanoi mummu, kun pääsiäisen pyhät katiskassa istui. Se oli sitä villiä nuoruusaikaa ja siitä jäi taas paljon ehkä muuta käteen sit siltä reissulta, että tuleva kotipaikka ja vaimo ja 1000 kaveria, että niin Facebook-kaveri. Ei, mä en ole Facebookissa. Mä oon vanhan liiton miehiä, mä saatan vaihtaa kännykänkin kohta lankaliittymään takaisin. No, me saatiin just itse asiassa radion studio puhelin ja se on lankapuhelin. Joo, mahtavaa. 014 alkuinen numero. Mahtavaa. No hei, miten sä ite nyt JYPissä kuitenkin, tässä pyörii akatemiaa mukana kuviossa ja teidän kopissa käy paljon junnuja ja tavallaan sitten ehkä pikkusen vaihtuvuuttakin on siellä, että nuoret pääsee kokeilemaan, mikä on loistava juttu, ajetaan uusia ukkoja sisään, niin millä mielin katot noitten junnujen temmelystä nyt ja onko sä nyt sitten tavallaan vähän semmoisessa oppiisa asemassa jo, että voit vähän kertoa pojille, että miettikää, miten teette toi jutun ja tämän jutun? Toi on ihan mahtava asia, toi asia on järjestetty noin, että kumpa se olisi ollut noin silloinkin, kun mä olin täällä. Että jos ei muuta, niin ainakin mut olisi saatu hereille sillä, että olisi, kun ei homma käy tai homma ei maistu, niin olisikin laitettu tohon ja joku vähän niin kuin ikään kuin pykälää alemmas ja joku nälkäisempi ja tilalle, niin olisi varmaan Mäenpään poikakin heräillyt silloin. Että ja sitten taas toisaalta toi antaa nuoremmille jätkille, ketkä on tuossa akatemiassa, niin kuitenkin toi liika jengi on tuossa niinku oikeasti yhden oven takana. Se on ihan tuossa vieressä, niin mä ainakin haluan uskoa, että se antaa semmoiseen niinku arkeen ja siihen tekemiseen niinku semmoisen lisäpykälän, että
koko ajan tiedostaa sen, että kun mä painan tässä hommia ja meen eteenpäin ja annan näyttöjä, niin mä pääsen myös eteenpäin. Se on ihan mahtava asia, että se on järjestetty noin ja noin se pitäisi ollakin. Toihan on vähän tämmöinen ehkä pohjois-amerikkalainen farmijengisysteemi niin kuin hyvällä tavalla, että noinhan se pitääkin olla. Ja terve kilpailu kuuluu tähän peliin ja niin se niin kuin kuuluukin olla. Ja totta kai sitä sitten itse nyt vasta on tajunnut, kun on tuossa kopissa ollut, että hetken, että siinä on 10 vuotta nuorempia jätkiä kuin itse on, että milloin tämä tapahtuu. Se oli vasta viime viikolla, kun oli itse vielä junnuna tuossa pyörin ja tuntuu, että on aina nuori ja nyt on yhtäkkiä niin kuin vanhimmasta päästä. Mutta totta kai se niin kuin taas sitten ehkä tuo mulle semmoisen pienen vastuun tunnon tai haluan ainakin ottaa sitä semmoista vastuuta, että en mä tiedä paljonko mä tuossa haluun niin kuin höpötellä ja näin, että ehkä se on enemmän sitä niin kuin tekemisellä, omalla esimerkillä niin kuin yrittää sitten näyttää, että reenessä joka päivä, kun tuossa ollaan, niin kun tuonne mennään, niin siellä se tehdään tosissaan ja syötetään lapaa ja kaikki vedetään täysiä, että mä haluan ehkä enemmän semmoista tuoda, että se on paljon tehokkaampaa kuin se, että tuossa höpöttää ja lätisee.